työskennellyt Aalto-yliopistossa ja tällä hetkellä toimit myös taiteellisena johtajana tunnustuksia -hankkeessa, jossa taiteen ja humanistisen tutkimuksen kautta käsitellään pakolaisuutta ja sotatraumojen vaikutusta suomalaisessa kulttuurissa. Ja Hyvinkään taidemuseossa avautui juuri eilen Mikan hieno näyttely. Sitten meillä on toisena keskustelijana filosofian maisteri Oona Myllyntaus, joka toimii projektipäällikkönä kulttuuripolitiikan tutkimuskeskuksen UPOREn tutkimushankkeessa taidekäyttöön taidehankinnan vaikutusten arviointi rakentamisalalla. Ja tutkimus on osa muotoilualan asiantuntijajärjestö Ornamon koordinoimaa ratkaisumalleja taiteen yhdistämiseksi rakentamiseen -hankekokonaisuutta, joka jatkuu tuonne vuoteen 2020 asti. Ja tällä siis pyritään sujuvoittamaan luovan suunnittelun ja rakennusalan yhteistyötä. Ja nyt siis pidemmittä puheitta, ole hyvä Mika, ole hyvä Oona. Kiitos Sirpa. Ja tosiaan on pahoillani siitä, että tämä perjantai-parlamentti oli tässä yhtä aikaa. Ja nyt kun eduskuntavaalitkin on tässä tulossa, niin ideana on se, että saadaan jotenkin tätä taidetta, kuvataidetta, osaksi tätä yhteiskunnallista keskustelua. Ja samalla myös nostaa esille se, että minkä takia kuvataide on irrottautunut tästä yhteiskunnan infrastruktuurisuunnittelusta ja minkälainen historia sillä on. Jos me ajatellaan esimerkiksi suomalaisen julkisen taiteen perinnettä ja palataan tuonne Tampereen tuomiokirkon rakentamiseen, niin siellä on Hugo Simbergin Kuoleman puutarha, seinämaalaus, joka oli tilaustyö, joka herätti omana aikanaan erittäin paljon keskustelua ja sitä vastustettiin. Ja jopa huhu kertoo sitä, että sitä olisi osittain käyty päälle maalaamassa. Ja jos ajatellaan sitä yhteiskunnallista ja kulttuurista tilannetta, joka siihen aikaan Suomessa vallitsi, ja miten ihmisten ajattelutapa oli hyvinkin puritaani meidän näkökulmasta, silti tämä kirkkovaltuusto, joka ilmeisesti nyt sen tilaustyön teki, niin piti huolen siitä, että tämä teos toteutetaan. Ja niin se myös toteutettiin vastustuksesta huolimatta. Ja nyt meillä on sellainen ikään kuin kulttuurinen ikoni, joka on läpi tämän meidän yhteiskunnan edelleenkin merkittävimpiä kuvataiteen historian teoksia. Ja sen hetken ihmiset, jotka sitä vastusti ja puolusti, niin ovat ikään kuin jättäneet myöskin tämän perinnön tuleville sukupolville. Ja ideana on se, että julkisessa taiteessa ei ole kysymys yksittäisestä sen hetkisestä sukupolvesta, eikä myöskään ihmisistä, jotka sitä puolustaa tai vastustaa, vaan kysymys on siitä, että minkälainen kulttuurinen rakenne siihen jatkumoon on mahdollisesti tulossa. Me ei etukäteen voida todellakaan ennustaa, minkälaisia vaikutuksia tai millä tavalla tulevat sukupolvet tulevat suhtautumaan näihin teoksiin. Ja toinen esimerkki, joka ajatellaan maailmantaiteen historiasta, niin on Michelangelon Sixtuksen kappeli. Kappeli, joka on täynnä sellaisia kuvia, jotka tänä päivänä eivät varmasti menisi ainakaan Suomessa läpi. Siellä on ihmisiä, jotka roikutetaan nahasta, ne on nyljettyjä. Se on ihmisiä, joiden kauloja katkaistaan. Ihmisiä, jotka nuuhkivat tai nuolevat toistensa takapuolta. Ja siellä on erilaisia visuaalisia efektejä, jotka eivät millään tavalla konsensuksen nimissä voisi tänä päivänä tulla läpi. Ja silti se on maailman taiteen perintöä, sellaista perintöä, mitä kaikki ihmiset mielellään haluavat käydä katsomassa tai ainakin haluavat olla osallisena sen ilmapiirin näkemisessä. Ja sitäkään teosta, minkä Michelangelo teki Sixtuksen kappeliin, ei välttämättä olisi koskaan tullut poliittisen konsensuksen seurauksena. Ja ajatus siitä, että jollakin on kyky ajatella
tai väittää sitä, että miten joku toinen ihminen siihen suhtautuu tai tulevat sukupolvet, on pääsääntöisesti täysin typerä, koska se pohjautuu siihen, että ajatellaan, että omat ajatukset ja omat arvot ovat universaaleja, mitä ne eivät todellakaan ole. Vaan kysymys on siitä jatkumosta, millä tavoin me ihmisinä ollaan tässä kulttuurisessa rakenteessa. Ja tämä oli tämmöinen ikään kuin pieni intro siitä, mitä taidehistoria julkisena taiteena oikeasti tarkoittaa ja millä tavalla se on mukana. Ja jos ajatellaan tätä taiteen vaikutusta siihen, miten se voisi olla julkisena infrastruktuurina eli rakenteina, kuten esimerkiksi se, että tällä hetkellä siltoja suunnittelee ihmiset, joilla ei välttämättä ole minkäänlaista visuaalista koulutusta, tai että meillä on paljon julkisia elementtejä, kuten ovia, kaivonkansia, rännejä, kattoja, mitä tahansa, joita ei periaatteessa ajatella ikään kuin tämmöisenä visuaalisena elementtinä, puhumattakaan sitten näistä elementtirakennuksista ja näistä tusina taloista, mitä meidän julkiseen kuvaan ja julkiseen ilmapiiriin ikään kuin rakennetaan, joka vaikuttaa meihin kaikkiin. Ja tämä kaikki on periaatteessa visuaalista. Se vaikuttaa meihin suoraan tai epäsuorasti. Ja nyt mä esitänkin tälle meidän asiantuntijalle kysymyksen, että mitä varten julkista taidetta tarvitaan, jos se on tällä hetkellä niin tylsää kuin se on? Joo, kiitos haastavasta kysymyksestä. No mä lähtisin ehkä näin niin kuin tutkijan positiosta määrittelemään, että mitä se julkinen taide on, vaikka tässä nyt kuultiin tämmöinen niin kuin vähän kauaskatsoisempi näkemys tähän aiheeseen, mutta miten itse olen niin kuin lähestynyt julkista taidetta niin kuin taidekasvatuksen tutkijana ja kasvatustieteen alalla, niin yleensä se niin kuin lähtökohtaisesti se on taidetta, joka on tehty yleisölle tai yhteisölle tai tiettyjä yhteisöjä varten. Eli siihen sisältyy se ajatus, että se tehdään ihmiselle ja yhteiskunnalle ja yhteisöille. Ja sillä pyritään myös luomaan uudenlaisia yhteisöjä. Ja sillä tavalla voidaan sitten saada niin kuin yhteisö tuntemaan olevansa osa sitä tiettyä yhteiskuntaluokkaa tai yhteiskunnan osa. Ja niin, no se on se tavallaan se keskeinen kysymys on se, että mikä se taiteen konteksti on julkisen piirissä. Eli että sitä taidetta tuodaan sinne näkyväksi esille julkiseen tilaan, niin sillä pyritään sitten luomaan sitä ajatusta siitä, että mikä on yhteistä, mitkä on ne yhteiset asiat ja mitä asioita pitäisi viedä eteenpäin siinä yhteiskunnassa. No sitten vähän kuin tuoreempikin tai jotakin muuta semmoista, millä tavalla mä oon lähestynyt sitä julkista taidetta, niin se saattaa niin kuin korostaa vaikka sen tietyn jonkun rakennuksen arkkitehtuuri tai käyttötarkoitusta. Että se on tavallaan vaan osa sitä muuta rakennettua ympäristöä. Tai sitten niin kuin vähän enemmän kantaa ottavammin sitten voidaan kommentoida tai kritisoida sitten tietyn tai sen ajan yhteiskuntaa ja sen kulttuuria. Ja kaikki tietää hyviä esimerkkejä. Täällä on varmaan monia taiteilijoita paikalla, mutta vaikka Nestori Syrjälän tämä Running Man, joka oli tämmöinen niin kuin performanssi, julkinen taideteos tuolla Helsingin keskustassa Kiasma-ympäristössä, tämmöinen stressaantunut bisnesmies juoksenteli siellä. Tavallaan herätti ihmistä ajatuksia siitä, että mikä on se tavallaan, miksi pitää muuttua koko ajan, mikä on se niin kuin pakko siihen kiireeseen ja semmoiseen tehokkuuteen. Ja niin, ja sitten on monia muitakin niin kuin lähestymistapoja, mutta se perinteinen julkisen taiteen lähestymistapa on se, että se on julkisin varo julkisen tilan tuotettu, mutta sitten se laajempi käsitys julkisesta taiteesta on sitten, että se voi olla oikeastaan kenen munkin tahansa, voi olla vaikka yksityisen tahon julkisen tilan tuomaa taidetta, mutta en lähtisi kuitenkaan sanomaan niin, että mikä tahansa
taideteos, joka on tuotu julkiseen tilaan, niin olisi julkista taidetta, koska niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin aina pitää olla se tavallaan, että pohditaan sitä taiteen kontekstia siinä julkisen piirissä. Et sitä aina mietitään, että miksi se teos tuodaan siihen julkiseen keskusteluun. Mä unohdin nämä kysymykset, mitä mä sulle laitoin, joten mä tarkistan näitä. Yksi tällainen kysymys on, että miksi se on, mitä on tämä julkinen taide? Minkä takia siitä on tullut tietynlaista, kuten esimerkiksi sitä, että sitä yleensä käsitellään siitä näkökulmasta, että se ei saa missään tapauksessa häiritä ketään. Siitä ei saa tulla tämmöisiä tunteellisia reaktioita. Ja kuitenkin meidän suurin osa meidän tietoisuudesta toimii alitajutaisesti tai tiedostamatta, ja sitten se, joka nostaa meille tunteita, ja sitten meillä on jonkinmoisia kyvykkyyksiä ajatella, että mitä ne tunteet ikään kuin tarkoittaa. Miksi tätä julkisessa taiteessa pelätään ihmisten reaktioita? Miksi se erilaisuuden pelko on niin suuri? No ehkä se lähtee sieltä, että kuka sitä julkista taidetta sitten lopulta toteuttaa, että se on tämä teknokratia ja nämä asiantuntijat sitten esimerkiksi kunnissa tai näin, että siellä on tehty tämmöinen insinöörikeskeisyys sitten ja suomalainen rakentamiskulttuuri ja päätöksenteko tietenkin vaikuttaa siihen, että mitä taidetta saadaan tuoda julkiseen tilaan ja sitten rakentaminen on tosi säänneltyä ja ohjeistettua. Mun mielestä tämmöiset asiat, käytännön asiat ja tekniset asiat vaikuttaa siihen, että mitä on mahdollista tuoda siihen. Onko se myös ohjeistettua taiteen osalta? No. Siellä on ohjeet, että millaista sen pitää olla, ja insinöörit on sen ohjeistanut. Ei sisällön suhteen ole, mutta sitten jos mietitään, että ketkä niitä teoksia valitsee, niin ne työryhmät ja toimikunnat, niin montako taiteilijaa niissä on sitten valitsemassa niitä tai taideasiantuntijaa. Niin, miten ne perustellaan? Onko se poliittisia päätöksiä? Minkälaiset henkilöt ylipäätänsä ajatellaan olevan kyvykkäitä valitsemaan julkisen taiteen esittämistä ja tilaamista ja toteuttamista? No, musta tuntuu, että se vähän menee silleen, että sen kuka se teoksen maksaa, niin tavallaan se ottaa sen vastuun ja velvollisuuden siitä valinnasta myös nimenomaan ottaa. Että ei sinne ketä tahansa pyydetään niihin työryhmiin sitten. Tai tavallaan ketä tahansa, mutta taiteen asiantuntijoitakaan ei varmaan kauheasti lähestytä, jos puhutaan jonkun paikkakunnan infraan sijoittuvasta taideteoksesta. No jos mä ajattelin provokatiivisesti, miksei ne tee itse näin insinöörit sitten, jos me tietää, että se on, miten se homma pitää mennä? Niin, hyvä kysymys. No ehkä se ammattitaito puuttuu sitten sen sisällön suhteen, että ei ole ideoita. Mutta onhan niillä kuitenkin näkemys siitä, että miten se asia pitää mennä. Niin, no toteutus varmaan hoituu, mutta ei sit se, ei se kuulu ehkä työnkuvaan kuitenkaan. Eli mun provokatiivisen kysymyksen tarkoituksena oli, että mun mielestä se ei ole läpinäkyvää se keskustelu siitä, että millä tavalla sitä asiaa ylipäätänsä tehdään sellainen pohja, mistä voidaan sitten sitä julkista taidetta lähteä tekemään. Ja yksi sellainen asia, mitä mä olen itse pohtinut monta kertaa ja huomannut näissä keskusteluissa ja ottanut niihin kantaakin ja tietenkin myöskin on vähän tutkinut myös itse näitä asioita, niin on ihmisten aliarvioiminen. Eli toisin sanoen aliarvioidaan sekä tällä hetkellä eläviä ihmisiä että myös sitä, että millaiseksi se asia ikään kuin voi kehittyä. Ja tässä yleensä, jos me katsotaan mitä tahansa kiistanalaista julkista teosta, niin aika nopeasti siitä alkaa muodostumaankin sellaisia elementtejä, että sen merkitys kasvaa. Koska siis kaikki sellainen tekeminen ja ajattelu, joka ei välttämättä tunnu itseltä sillä hetkellä ikään kuin luonnolliselta, niin herättää vastarintaa sen takia, koska siinä ei vielä ole sitä ymmärrystä. Ja sitten kun ihmisille annetaan lisää sitä tietoa ja asioiden välisiä yhteyksiä kerrotaan ja perustellaan, niin aika usein ihmiset myöskin ovat kyvykkäitä oppimaan ja ajattelemaan sitä uudesta näkökulmasta. Ja tämä ominaisuus mun mielestä tässä julkisessa taiteessa jätetään käyttämättä.
vai oletko eri mieltä? No, kyllä musta tuntuu, että tosiaan tehdään paljon sitä, mitä me on totuttu tekemään ja on näitä niin kuin, tavallaan tapoja ja ohjeistoja, että millä tavalla toimitaan, että niitä todellakin voisi rikkoa, tehdä asioita toisella tavalla ja ottaa niin kuin, mallia vaikka muiden maiden julkisen taiteen perinteistä, että esimerkiksi tuolla Itävallassa Wienissä on esimerkiksi tätä sosiaalista asuntorakentamista tehty jo 100 vuotta sillä tavalla, että siihen on liitetty julkista taidetta ja ne alueet on ollut todella niin kuin, suosittuja, että siellä on kaupungin asunnoissa asuu Wienissä, niin onko se nyt lähemmäs 50% kaupunkilaisista ja tavallaan se on ihan sama, että onko rikas vai köyhä vai mitkä tulot, että se tämmöinen, että taidetta on niillä asuinalueilla, niin se on puhutellut ihan kaikkia, että mielestäni näissä ihan semmoisia tuoreita näkökulmia, mitä voisi tuoda myös sitten niin kuin suomalaisten kaupunkien aluekehittämiseen. Jos ajatellaan esimerkiksi taiteen rahoitusta Suomessa, niin sehän on todella marginaali osa koko sitä valtavaa budjettia, minkä sisältä esimerkiksi yhteiskunnassa rahoitetaan erilaisia osioita. Et pelkästään varmasti kahvitukseen menee sosiaalipuolella enemmän rahaa siihen virkamiesten kesken, mitä kuvataiteen puolelle tulee. Ja näistä ei niin kuin ikään kuin nosteta sitä keskustelua, että tämä voisi olla osa sitä niin kuin, ihan ihmisten, ei mitään pelkästään tällaista pinnallista hyvinvointia, vaan sitä kulttuurista hyvinvointia. Eli millainen kulttuurinen ympäristö on meillä ja miten siitä keskustellaan, miten sitä perustellaan, sellaisiahan meistä tulee. Ja tässä esimerkiksi jos ajatellaan niin kuin taiteen kasvatusta, niin sehän on vaan, periaatteessa vaan vähentynyt kouluissa. Ja se voisi lähteä ihan peruskoulusta liikkeelle, että periaatteessa käytäisiin sitä keskustelua, että millä tavalla taide on osa ihmisten elämää. Ihan samalla tavalla kuin vaikkapa Italiassa tai Keski-Euroopassa, kuten muun muassa Saksassakin, on niin kuin taidehistoriaan osa opetusta jo ihan sieltä peruskoulusta ja lukiossa. Ja samoin niin kuin argumentaatiotaito, jossa opetellaan keskustelemaan, kuuntelemaan toisen mielipiteen. Ja tämä olisi semmoinen myös väline ja väylä tällaiseen yhteisölliseen kasvatukseen, jossa osana julkinen taide voisi olla. Ja sitten toinen kysymys on tietysti siinä, että minkä takia ylipäätänsä ajatellaan, että on julkinen ja yksityinen, koska eihän sellaista eroa oikeasti ole olemassa. Koska kaikki, mikä on esillä vaikka galleriassa, sehän on julkista. Ja ihan samalla tavalla, mikä on esillä rakennetussa ympäristössä, sehän on julkista. Ja tämä julkisen ja yksityisyyden välinen ero periaatteessa perustuu tähän 1600-luvun ajattelutapaan, jolla me edelleenkin pyöritetään älykännyköistä huolimatta tätä yhteiskuntaa. Eli Descartesista lähtenyttä dualismia siitä, että erotellaan julkinen yksityinen, erotellaan kaunis ja ruma, erotellaan kaupunki ja maaseutu tai luonto ja kulttuuri. Nämä on sellaisia dikotomioita, jotka meidän pitäisi ikään kuin purkaa, jotta me ymmärrettäisiin, missä se ihmisen ja ihmisyyden ja yhteisöllisyyden ja toisaalta luonnon ja ihmisen välinen vuorovaikutus ylipäätänsä on. Ja samoin se, että miten meillä on eritetty politiikka ihmisten elämästä, vaikka periaatteessa kaikkihan on politiikkaa. Mitään ei voi erottaa toisistaan. Niin, no joo, siis periaatteessa on samaa mieltä, että ei pitäisi erotella mikä yksityistä ja mikä julkista, mutta voidaan ajatella, että julkinen taide myös maksaa ja tavallaan joudutaan käymään keskustelua siitä, että just, että mitä se julkinen taide on ja millä tavalla se toteutetaan ja paljonko se saa maksaa ja onko se nyt sitten 0,5% vai 1,5% rakennuskustannuksista. Just sen takia me puhutaan siitä, koska se on niin kuin meidän jokaisen veronmaksajan niin kuin, tavallaan huoli ja sitten se tulee meille jokaiselle. Tavallaan, että jos puhuttaisiin yksityisestä taiteesta, niin silloinhan se olisi vain sen yhden ihmisen tai kuka se nyt sitten hankkii tai yhden instanssin niin päätös. Mutta tavallaan ja se, että minkä takia meillä on aika vähän julkista taidetta verrattuna vaikka Keski-Euroopan maihin, niin on just
tämmöiset niin kuin rahakysymykset. Että, ja se, että tavallaan meillä ei ole semmoisia varantoja vaikka niin kuin tuolla Tukholmassa tai mitä muita tämmöisiä kuningaskuntia on, että siellä on kertymistä varallisuutta, että ei sitä voi vaan ajatella, että sitä julkista taidetta pitäisi niin kuin tuosta noin vaan tehdä, vaan sitä rahoitusta myös sille pitäisi löytyä. No, Helsingin Sanomissa oli tämmöinen varovainen arvio, että viimeisen 4 vuoden aikana sote-konsultit on saanut 100 miljoonaa euroa näistä palkkioita, näistä hallituksen tilaamista, erilaisista tutkimuksista ja periaatteessa siitä retoriikasta, että niiden ideologia on itse asiassa täysin niin kuin rationaalista ja pohjautuu vaan tosiasioihin. Et sinne tuntuu löytyvän 100 miljoonaa euroa 4 vuodessa, mutta sitten taiteelliseen ei. Niin, no näitä arvokeskusteluja sitten ja niihin tavallaan ainahan sitä rahaa jossain on, mutta mihin se sitten käytetään. No miten sä ajattelet, että millä tavalla tämä sun oma tutkimus, minkälaisen läpimurron sä aiot tehdä tämän sun tutkimuksen aikana tämän julkisen rakentamisen suhteen? No, riippuu tietenkin millaisia tutkimustuloksia saa, että kuinka hyvin sillä voi niin kuin herätellä ihmisiä ja muuttaa asioita, miten sillä voi vaikuttaa, mutta kyllä mä ainakin niin kuin on sitä mieltä, että niin kuin keskustelua pystyn herättämään julkisesta taiteesta ja sitä on jo syntynyt ja olen kirjoittanut muutaman tämmöisen kirjoituksen tuonne internettiin meidän Kuporen nettisivuille ja siitä on sitten saanut jo palautetta ja paljon on tullut niin kuin korjauksia ja kommentteja ja niin kuin tavallaan herätty puhumaan asiasta vähän julkisemmin, että jo tässä vaiheessa, kun mitään tutkimustuloksia ei ole, niin se on mielestäni ihan hyvä merkki. Tässä oli vähän aika sitten sellainen tilasto olemassa, ja tilastothan ei valehtele, niin ainakin noin niin kuin periaatteessa. Niin kulttuuri ja ylipäätänsä laajassa mittakaavassa kulttuuri työllistää tällä hetkellä enemmän kuin paperi- ja kemianteollisuus yhteensä. Ja tämä on aika merkittävä ihmisten työllisyyden haara myöskin ja samalla myöskin yhteiskunnallinen elementti tässä meidän julkisessa toiminnassa. Ja näitä ei voi erottaa. Ja mun kysymys sulle kuuluukin sitä, että oletteko te tulevaisuudessa siellä teidän tutkimushankkeessa painottamassa tätä työllisyysnäkökulmaa? Joo, se on ollut ihan alkuaiheesta asti, että tämä on niin kuin Euroopan sosiaalirahaston tukema hanke ja tässä on nimenomaan niin kuin tavoitteena osaamisen kehittäminen tietyillä sektoreilla ja nyt puhutaan rakentamisen alasta ja luovasta alasta, että näille alueille lisää työllisyyttä ja sitä kautta sitten niin kuin osaamista ja yrittäjyyttä ja liiketoimintaa, että totta kai ja mua itseäni myös niin kuin motivoi se, tai kun puhutaan aina, että mitä vaikuttavuutta tutkimuksella on, niin myös se, että pystyisi luomaan lisää työpaikkoja taiteilijoille ja muotoilijoille ja muille sitten myös tuolla rakennusalalla. No minkälaisia lukuja te olette löytäneet? Minkälaiset ne vaikutukset on? Työllisyysvaikutukset? Niin. No ei ole vielä mitään semmoista niin kuin laskelmaa siitä, että mikä on tällä hetkellä niin kuin työllisten määrä rakennusalalla, että nyt on tämmöisiä niin kuin yrityksiä, jotka toteuttaa taidekoordinointia, konsultointia rakennusalalla, niin on noin 10, mikä on todella vähän, että sitten myös niin kuin toimii ihan työsuhteessa eri valtiolla taideasiantuntijoita ja sitten on freelancereita ja yksittäisiä taiteilijoita, jotka tekevät tilaustöitä. Ja sitten no yhdessä rakennusyhtiössä on taidekoordinaattori. Voisi olla mun mielestä paljon enemmänkin kuin rakennusyhtiöitä. Suomessa on kuitenkin niin kuin 2500-3000. Mitä tämä taidekoordinaattori tekee tässä rakennusyhtiössä? Hän koordinoi noita taidehankkeita. Mitä se tarkoittaa? No,
mä en nyt hänen tehtävänkuvaansa siellä YIT:llä niin tarkalleen tiedä, mutta aina kun tulee joku vaikka aluerakennushanke, johon sitten jollakin prosenttiperiaatteella tai sitten tontin luovutusehdoissa on se, että siinä pitää saada taidetta, niin hän on sitten mukana niissä keisseissä ja ottaa, tai sitten he tekee ne taiteilijateosvalinnat ja pyörittää sitä prosessia siellä. Joo. Mä luin tuossa sellaisen kirjan kuin Onko kapitalismilla tulevaisuutta? Ja tässä kirjassa oli sellainen kohta, että robotisaatio tulee alentamaan keskiluokan ja ylemmän keskiluokan työllisyyttä todella rajulla niin kuin tulevaisuusnäkymällä. Ja sitten siinä käytiin läpi, että onko sitten mahdollista, että tulevaisuudessa näiden henkilöiden ammatti on kapitalistinen pääoman sijoittaminen. No se taas koetaan aika mahdottomana, koska yksinkertaisesti sitä kapitaalista pääomaa ei ole enää jaettavissa, koska tämä nykyinen järjestelmä kasaa sitä vain tietyille henkilöille ja piensijoittajat eivät välttämättä sillä elä. Ja yhtenä vaihtoehtona siinä esitettiin luova talous, joka esiintyy jatkuvasti eri tavoilla, että mitä se luova talous ja harhaanjohtava käsite kuin kulttuuriteollisuus, joka on Adornon, filosofi Adornon käsite, jossa se itse asiassa lähti siihen, että kulttuuriteollisuus tarkoittaa sitä, että kulttuuri muuttuu itsessään teollisen tuotannon kaltaiseksi ja menettää sen syvimmän olemuksensa, eli luoda merkityksiä ihmisen ja kulttuurin sisälle, vaan siitä tulee viihdettä ja siitä tulee tällaista pinnallista ajanviettoa, joka sitten syvemmässä mittakaavassa tekee ihmisistä kokemuksellisesti hyvin jäykkiä. Ja tämä luova talous, mikä siinä kirjassakin käsiteltiin, sitä perusteltiin sillä, että itse asiassa tulevaisuuden työ tulee lokalisoitumaan ja paikallistumaan. Ja nähtiin, että tämmöiset taiteen eri osa-alueet ja käsityöläisyyden eri osa-alueet tulisi olla sellainen tulevaisuuden niin kuin näkymä, joka on myös ekologisesti järkevää. Mitäs mieltä sä olet siitä? Vähän mä tutustunut tuon samaan teokseen. Siellä oli mielenkiintoisia näkemyksiä, millä tavalla maailma tulee muuttuu ja ehkä kapitalismi katoaa, mutta se, että keskiluokka tulee menettämään työpaikkoja tämän automatisaatio- ja tekoälyn myötä, niin on ihan totta, mutta ei kaikki työpaikkoja tietenkään sitten tule katoamaan. Ja just ne, mistä ei katoa, niin on tämmöiset, mitkä vaatii sitten semmoista niin kuin, vähän luovempaa ajattelua ja luovuutta, mitä sitten taas ei pysty ohjelmoimaan. Ja niin kuin meillä on nämä säädökset, että se estää sen luovuuden tapahtumisen, koska on niin paljon sellaisia säädöksiä, jotka täytyy ottaa huomioon, että vakuutusyhtiöille ei tule sitten ongelmia ratkaista siitä, että miten niitä korvauksia korvataan. Että sehän on kyllä totta, että se unohdetaan se luovuus nyt saman tien, koska säädöksethän on siellä ne tärkein elementti. Mutta nyt tässä vaiheessahan voisi tulla sieltä vakavaraisesti keskiluokkaisten keskuudesta niin kysymyksiä, jos on herännyt jotakin. Ennen kuin te menetätte työpaikkanne kapitalismin muutoksessa. Rohkeat suomalaiset siitä on kysymyksiä. Miten
Niin, no musta tuntuu, että nämä taideasiantuntijat, ihmiset, jotka toimii sen tilan ja sen taiteen välissä, niin on siinä roolissa, että he hoitaa sen tavallaan sen kaiken käytännön ja sen puhumisen ja asioinnin sitten näiden instanssien kautta, että kyllä niin kuin ne tilaajatkin aina haluaa semmoista niin kuin laatua ja ne maksaa siitä tietystä arvosta, jonka se taiteilija tuottaa, että ei taiteilijoiden kannata turhaa huolehtia siitä niin kuin NS-myymisestä mun mielestä, mutta se onkin totta, että ei tämmöisiä niin kuin agentuureja hirveästi ole ollut toistaiseksi. Musta tuo kysymys on erittäin hyvä ja tietenkin poimi tuosta sun vastauksessa sanan, että he tilaavat laatua. No kuka sen laadun sitten määrittelee ja millainen sen laadun käsitteistö on esimerkiksi niin kuin esteettisessä tai sisällöllisessä mielessä. Ja tällainen teoria on olemassa, joka lähtee nimenomaan täältä 1930-luvulla Frankfurtin koulukunnassa, jossa tämä teollisen kulttuurin tai kulttuuriteollisuuden käsite luotiin. Ja ne lähti siitä, että tämä kapitalismi alkaa periaatteessa tulla joka sektorille, ihmisen elämässä, ihmissuhteisiin, sosiaalisiin järjestelmiin, politiikkaan. Ja tavallaan se niin kuin hajottaa sitä ihmisten merkityssisältöjen ymmärtämistä. Ja Adorno ennusti näin, että taiteesta tulee viihdettä ja myös kuvataiteesta tulee viihdettä, koska pelätään sitä, että ikään kuin jotkut tietyt ominaisuudet alkaa siellä vaikuttamaan ja ne ominaisuudet on sellaisia, jotka on periaatteessa täysin mielikuvituksellisia, eli ei haasteta samalla tavalla enää sitä kulttuurin merkityssisältöä eikä sitä kulttuuria pidetä niin kuin merkittävänä esimerkiksi taiteen kannalta, vaan ajatellaan, että sen täytyisi ikään kuin olla sellaista, mikä ei todellakaan loukkaa ketään ja se pääsääntöisesti viihdyttää. Ja jos ajatellaan ihan mitä tahansa kirjallisuuden, filosofian, tieteen historiaa, niin jos ne henkilöt, jotka ovat loukanneet vallanpitäjiä tai ylipäätänsä sitä sen hetkistä väestöä, niin meidän kehitys tai sivistys tai ihmisoikeudet, joista me kaikki nautitaan, niin meillä ei edes olisi niitä olemassa. Tämä on mun mielestä sellainen iso kysymys, joka tässä julkisessa keskustelussa pitäisi tuoda sisälle, että ei tämä maailma ole valmis, eikä demokratia ole valmis. Ja toi on yksi tapa myös sensuroida julkista taidetta. Ja julkinen taide, mikä on kaikkien yhteistä omaisuutta, niin ei saa joutua tällaisen poliittisen konsensus-sensuurin kohteeksi, jollaiseksi se minun mielestä tällä hetkellä oli. Miten sä vastaat tähän? No siis totta kai julkinen taide saa olla poliittista, mutta tietenkin sit pitää vähän miettiä, että kuka se tilaaja on. Että mä tarkoitan, että mitään sensuuria pitäisi olla, mutta tavallaan että se on tehty sille yhteisölle ja heidän niin kuin NS-tarpeitaan ajatellen, että ei pidä ajatella, että se taiteilija voisi tehdä ihan niin kuin pelkästään oman niin kuin ilmaisun vapautensa rajoissa sitä taidetta, että ei se ole itse ilmaisua se julkinen taide. No jos ajatellaan esimerkiksi tämä itseilmaisu, niin sellaista käsitettä hän ei periaatteessa ole olemassa ilman ajatusta siitä, että meillä on ikään kuin sisällä joku subjekti, joka ilmaisee itseään, joka on täysin irrallaan muusta kulttuurista yhteiskunnasta. Mehän osataan puhua sen takia ja istua näin nätisti, ne on niin kuin periaatteessa, sen takia, koska muut ihmisethän meidät on kasvattanut ja me ollaan ikään kuin ilmaistaan itseämme suhteessa muihin koko ajan. Ja taidehan on myös sitä, että sillähän on selkeä kulttuurinen jatkumo, minkä sisällä ikään kuin se tapahtuma, se ilmaisu on. Että en mä niin kuin koskaan eläessäni nähnyt sellaista taidetta, jossa periaatteessa yksilö ilmaisee itseään autonomisesti. Niin, sellaista ei ole olemassa, koska se on oppinut, se ei ole muilta, se traditio on jo olemassa. Sitten on erilaisia mahdollisuuksia valita sieltä, että mihin suuntaan sä haluat ikään kuin sitä asiaa viedä.
Ja taas toisaalta sit sillä puolella on sellaisia ihmisiä, jotka kykenevät ajattelemaan vähän laajemmassa mittakaavassa tai ei kykene ajattelemaan. Tai esimerkiksi jotkut henkilöt, tai siis esimerkiksi moraaliset estot tai mitkä tahansa voi olla siellä estämässä sitä ymmärtämistä. Ja tässä mielessä niin mä olen kuullut tuon monta kertaa esimerkiksi ihan henkilökohtaisesti, että emme voida sulta tilata tällaista teosta, koska sä teet niin synkkiä ja mustia töitä. Ja kukahan senkin määrittelee. Kysymyshän on siitä, että se koko homman ydin on, että millä tavalla me ymmärrämme asioita. Ja tälläkin hetkellä meillä on jatkuvasti myös tieteenkin puolella, vaikka jos ajattelee tätä meidän tieteellistä tutkimusta ja tätä prosessia tästä sotatraumoista, niin eihän se ole ollut mikään helppo asia kätkeä näin taitavasti näitä meidän sotatraumoja, mitä meidän kulttuuri on tehnyt. Ja se vaikuttaa meihin totaalisen suoraan, vaikka me itse ei sitä ymmärretä. No entä sitten, kun se tuodaan esille ja kerrotaan ja tuodaan, niin se on aiheuttanut paljon vastustusta, mutta sitten samaan aikaan tulee uusia sukupolvia, joille se asia ei ole enää niin läheinen tai esimerkiksi käsittelemätön samalla tavalla, tai että ne pystyy jo käsittelemään sitä. Ja tässä on samasta asiasta kysymys myös taiteessa, julkisessa taiteessa, että pitää uskaltaa julkisin varoin tehtyä taidetta ottaa julkiseen keskusteluun, joka myös haastaa sitä yhteiskuntaa. Ja sitten periaatteessa se myös tuo meille uusia välineitä ajatella sellaisia, millaisia ihmisiä me ollaan ja millainen meidän kulttuuri meidän ympärillä on. Eli se on toisin sanoen tämmöinen yhteiskunnallinen prosessi. Niin, no voidaan ajatella, että onko yhteiskunta sitten aina valmis kohtaamaan sen totuuden, jos taiteen tehtävä on niin kuin totuuteen pyrkiminen, niin ja sen avulla osoitetaan, mikä on totta ja tärkeää. Niin toivottavasti valheeseen. Niin, mutta tavallaan ei se ole itsestään selvää, niin kuin veittasit tuossa näihin sotatraumoihin, niin moniko niitä haluaisi vaikka oman kotitalonsa seinässä kohdata päivittäin. Mutta se kysymys on siitä, miten se esitetään. Ei sitä tarvitse esittää niin kuin lapsellisen suoraan. Siinähän voi olla monenlaisia erilaisia kerrostumaviitteitä, jotka eivät enää kerro itse sodasta, vaan ikään kuin sen jatkumon elämisestä, joka voi olla paljon monimutkaisempaa. Ja jos ajatellaan teatteria, kirjallisuutta, elokuvaa, nämä on ihan basic kamaa sillä puolella, mitä siellä tehdään. Mutta kuvataiteen puolella se tuntuu olevan jotenkin jopa niin kuin semmoista, se leimataan poliittiseksi tai se leimataan ei hyväksytyksi sen takia, koska se ajatellaan, että sillä ei ole mitään tekemistä sen kuvataiteen kanssa. Niin, no joo, siis paljonhan just näitä niin kuin näköispatsaita merkkihenkilöistä, mutta tavallaan on niilläkin oma arvonsa, että niiden näkeminen voi avartaa sitä ajattelua pohtimaan sitten, mitä nämä henkilöt on saanut aikaan ja millainen niin kuin kulttuurinen vaikutus on ollut vaikka Minna Kantilla ja mitä kirjallisuutta hän on tuottanut ja millainen meidän yhteiskunnasta on tullut hänen teostensa myötä. Että tavallaan se semmoinen, että ei saa olla realistinen tai ei saa olla esittävä tai ei saa mitä tahansa, niin että se pitää aina määritellä uudelleen, mitä se julkinen taide on. Ja sitä ei pystytä määrittelemään muuten, että sitä on niin monenlaista. Joo. Ja sitten siinä annetaan myös tilaisuus, eikä etukäteen säädellä jollain tietyllä ajatuksella, että tämä ei saa herättää toisissa ihmisissä jotakin, esimerkiksi negatiivisia tunteita, koska pääsääntöisesti ne ihmiset, jotka on siellä, nehän vaan peilaa niiden omien sivilisaatioaikana kehittyneiden ymmärtämisen taitojensa varassa. Joo, nimenomaan ihmiset kokee taiteen niin eri tavoin, että ei sitä ennalta voi tietääkään, että millä tavoin joku teos tullaan vastaanottamaan, että riippuen sitten just jokaisen niin omasta kasvu- ja elinympäristöstä ja millä tavalla on, niin millaisia taideärsykkeitä tai virikkeitä on vaikka sanonut aiemmin. Mä nostan esimerkin Lontoosta Damien Hirstin veistoksen, bronssisen veistoksen, joka on 6 metriä korkea, jossa on tämmöinen lääketieteellinen lukke. Toinen puoli on iho ja toisella puolella sisäelimiä. Ja se on
Mä muistan, minkä Lontoon sairaalan edessä se on, ja toinen versio on pankkeriliikkeen edessä. Että tavallaan se, että se viittaa suoraan siihen itse kontekstiin, eli siihen sairaalan lääketieteeseen, hoitamiseen ja analysointiin. Ja tässä olisi niin kuin ihan samanlainen paikka kuin esimerkiksi nyt tällä Hämeenlinnaan rakennetaan tätä uutta sairaalaa, niin lähtee rohkeasti rakentamaan suhteessa siihen itse kontekstiin, eli siihen hoitamiseen ja sen ongelmiin, sairaaloiden luokitteludiagnoosien ongelmiin tai ylipäätänsä mitä se lääketiede on aina käyttänyt myös brutaalia valtaa, sitäkin voisi käsitellä. Että tavallaan lähteä siihen kokonaan, ottaa se institutionaalinen historia ja se lääketieteellinen ja sairaalan hoitaminen, sen instituution historia, ja lähteä siitä rakentamaan semmoista, mikä on siinä konseptissa mahdollisimman sisältö. Sisältö kuuluu siihen asiaan. Joo, se olisi nimenomaan semmoista paikkasidonnaista taidetta, mikä voi sitten, voi olla joillekin ehkä vähän liikaa, mutta ainakin itse muista tuli tuosta esimerkistä mieleen. Olin tuolla kesäkoulussa Amsterdamissa, oli semmoinen lääketieteen tiedekunnassa, sattui olemaan niissä tiloissa, ja sitten päästiin tutustumaan sen yliopiston niin lääketieteelliseen museoon, ja siellä oli just näitä niin kuin luonnontieteelliset museoissa on näitä ihmisten elimiä lasipurkeissa, ja se oli todella vaikuttava museovisiitti, ja se liittyi just siihen ympäristöön, ja tavallaan mietin, että miksei niin kuin muualla tavallaan aina niin kuin tieteenalaan liittyen niin tämän tyyppisiä niin kuin esillepanoja ja niin kuin näyttelyitä. Ja tuottaa sivistystä ja informaatiota ihmisille. Jos ajatellaan, mä en tiedä kuinka monelle teistä on tuttu tällainen kuin Jaakobin mitta, jolla mitattiin kalloja ja rakennettiin ihmisten rotuhierarkiaa ja rotuoppia ja kalloa mittaamalla saatiin olevinaan lääketieteellinen, antropologinen totuus siitä, mikä heidän evoluution aikaansaama älyllinen ja kulttuurinen sivistystaso on. Ja sehän on hyvä esimerkki sitä Jaakobin mitasta, joka periaatteessa on täysin ihmisen itsensä keksimä lääketieteellinen instrumentti. Tehdään mittausjärjestelmä ja mittaukselle numeroita, ja sitten sen jälkeen se mitta antaa sen mitan, ja sitten sen jälkeen sillä numerolla on tulkinta ja vielä kaiken lisäksi kulttuurinen tulkinta, kuten esimerkiksi se, että mihin rotuun tämä kallo ikään kuin kuuluu. Muistaakseni me suomalaiset oltiin mongolien kanssa samassa, ja meidät luokiteltiin Saksassa palvelusväestöksi. Ja nämä on sellaisia historioita, mitä myös lääketiede ja ikään kuin tämä sairaala, klinikan synty, josta on muun muassa mainio kirja Michel Foucaultta ilmestynyt aikoinaan, kun klinikan synty, niin siinä käydään läpi sitä, että mitä kaikkea oikeasti tähän hoitamiseen ja lääketieteelliseen analyysiin poliittisesti ja sosiaalisesti kuuluu. Niin kyllä, jos mä menisin esimerkiksi sairaalaan, niin musta olisi tosi mielenkiintoista, että siellä olisi vaikka julkinen teos, joka käsittelisi myös lääketieteen pimeitä puolta. Joo, se oli tosi avartava kokemus mulle kanssa miettiä, että meidän lääketiede on tässä nykyisessä pisteessä just sen takia, että näitä kaikennäköisiä leikkauksia ja kokeita ja testejä on tehty, ja se on aika karu totuus, mutta ehkä on sitten ollut sen arvoista, mutta joo, monenlaisia asioita voitaisiin myös opettaa sen julkisen taiteen avulla, ja just se on se valistumisen väline myös. Kyllä, ja modernismissa erotettiin tieto ja taide toisistaan. Taide on jotakin aisteen havaittavaa kaunista, se sidottiin puhtaasti kauneuteen, ja silloin kun joku on kaunista, niin se on antiikin perinteen mukaan myös hyvä. Ja se todellakin, sitä on ajateltu, että se ei tuota tietoa, koska nämä tieto on ikään kuin sidottu sanoihin ja numeroihin. Mutta, eli periaatteessa symboliseen ajatteluun, mutta se voi olla paljon muuta. Me kaikki periaatteessa toimitaan sanattomien merkityksien kautta. Eli nämä tavat ja tottumukset ja kulttuuriset käytännöt, ne on täysin sanattomia, ja silti me osataan näitä toimia, mutta me voidaan olla täysin sokeita niille. Ja taide on se väline, millä niitä voidaan ikään kuin nostaa esiin.
Ja tässä vaiheessa voisikin teiltä suomalaisilta palvelukansan perinteen edustajilta kysyä, että löytyisikö teiltä kysymyksiä. Hyvä kysymys. Mulle tulee tuosta ihan ensimmäiseksi mieleen se, että periaatteessa kun tehdään jotain julkista, vaikka esimerkiksi tämä onko se velmies ja sitten kukas tämä nyt teki tämän topparoikka-veistoksen tuohon. Enemmänkin on siitä, että miten kauan ne on ollut siinä kaupunkiympäristössä, niin ihmiset myös pikkuhiljalleen tottuu siihen. Mehän totutaan asioihin. Ja näistä myös tulee sellaisia luontevia osioita yhteiskuntaan. Jos mennään mihin tahansa eurooppalaiseen kaupunkiin, jopa pienkaupunkiin, siellä on valtavasti julkista taidetta, siis veistoksia ja maalauksia. Ja sitä kautta ihmiset on myös tottunut niin. Ja meillä on Suomessa, meillä on yllättävän vähän, meillä on todella vähän julkisia veistoksia. Ja voisi melkein sanoa, että ehkä Euroopan vähiten länsi-eurooppalaisista maista näitä julkisia veistoksia. Ja tässä mielessä mä ajattelisin tätä sun kysymystä enemmänkin tällaisena vuorovaikutuksena, että me samaistutaan asioihin, joihin me myöskin totutaan, johon muutkin on tottunut. Ihan niin kuin sä sanoit, että sen jälkeen sä vaihdot mielipidettä, kun se maalattiin, mutta mä en vaihtanut. Niin tavallaan ne julkiset taideteokset, ne on niinku semmoisia hetkiä, jolloin voi niinku arvioida sitä, että kuulunko tähän yhteisöön ja onko mä jollain tavalla missä suhteessa mä oon tähän teokseen ja sitten, että onko se osa tätä mun yhteisöä, se teos. Tavallaan miten suhtautuu siihen, ei pelkästään miten suhtautuu siihen taiteeseen teoksena, vaan miten suhtautuu siihen niin kuin sen teoksen välittämään viestiin. Et miten asemoi itsensä osaksi yhteiskuntaa, niin se on semmoinen tavallaan pohdinnan paikka. Sitten jos ne teokset on semmoisia tosi latteita ja tylsiä ja hajuttomia ja mauttomia, niin ne ei tarjoa sitä mahdollisuutta siihen pohdintaan. Niin vaan sivutetaan. Niin. Täällä oli muitakin kysymyksiä. Joo, mä mietin aikaisemmin mainittiin se maku ja puhutaan siitä laadusta ja sitten tuli puhetta näistä sotatraumoista ja vähän sellainen mieleyhtymä, että ikään kuin se maku ja anteeksi kun se on näin laadun vaatimiset, se maku ja laatu sanoisi, että nämä sotatraumat ei nyt käy tähän julkiseen tilaan, niin millä tavalla se saataisiin jotenkin sellaiseksi niin kuin läpinäkyväksi keskustelu siitä mausta ja siitä laadusta.
ja siitä, että kuka loppujen lopuksi päättää sen, että mikä on laadukasta ja mitä voidaan esittää, mitä ei voida esittää. Toi on kyllä erittäin hyvä kysymys. Ja jos me ajatellaan vaikka esimerkiksi meidän taiteen asiantuntijoita, jotka pääsääntöisesti ovat esimerkiksi Kiasman henkilökuntaa tai erilaisten taideinstituutioiden edustajia, jotka on hegeliläisessä hengessä valittu sinne. Ja sen jälkeen, kun valitaan valtion virkamies, niin hegeliläisittäin ne yleensä saa myös siihen pätevyyden. Ja tässä on niin kuin seurauksena se, että tämä järjestelmä on niin hyvin hierarkkinen. Siis Suomi on hyvin hierarkkinen. Meillä uskotaan tietyissä asemassa olevien ihmisten asiantuntijuuteen aukottomasti. Ja se menee pääsääntöisesti siinä ketjussa, että kun on tietyssä asemassa, niin saa sitten myöskin valtaa päättää, minkälainen se julkinen taide ja mikä on hyvä maku ja mikä ei. Ja tämä on sellainen kysymyksen asettelu, joka pitäisi oikeasti tuoda. Ja jokainen sivistysvaltio mun mielestä sisältäisi tämän keskustelun. Ja myös nimenomaan intellektuilla eli tutkijoilla pitäisi olla rohkeutta haastaa sitä valtion sisällä olevaa hierarkisoitunutta institutionaalisuutta, jäykkyyttä, joka ohjaa tätä meidän ajattelua tai ikään kuin sitä, että mikä on sitä hyvää makua ja mikä ei. Toi on se mun mielestä melkein se kysymyksen asettelun keskeisin tekijä, minkä sä esitit. Siitä ei ole mitään keskustelua. No, siitä kirjoitettu jonkin verran. Esimerkiksi aika tuore tämmöinen kulttuuripoliittinen teos, kun suomalainen maku käsittelee tätä aihetta. No, se on totta. Se on niin kuin laajemmin eri taiteen aloilta, että ei pelkästään kuvataiteen tai julkisen taiteen makuun keskittyvä. Mutta tavallaan mä en pysty jotenkin erottaa sitä taiden makua siitä yhteiskunnan mausta. Et se on tosi iso kysymys se. Se on erittäin iso kysymys. Ja se on myös aika läpinäkymätön kysymys, mistä pitäisi käydä sellaista keskustelua ja ylipäätänsä keskustelua siitä, että voisiko julkinen taide olla myös kasvatuksen taide. Niin kuin amerikkalainen filosofi John Dewey sanoi näin, että taide kasvatuksena, kasvatustaiteena, eli niitä ei voi erottaa toisistaan. Ne on kiinteä osa. Eikä meidän tarvitse ajatella sitä, että meillä on esimerkiksi julkista taidetta, joka kestää siis hamaan tappiin asti, vaan ne voi olla vaikka esimerkiksi 10, 15, 20 vuotta sitten, jos ne osoittaa sen, että niillä on ikään kuin seuraaville sukupolville tämmöistä kulttuurista arvoa, mihin ne esimerkiksi samaistaa, niin kuin tässä herrasmies esitti tämän näkökulman, niin tässä mielessä silloin ne voisi ikään kuin säilyä. Puretaanhan meillä talojakin paljon. Niin, joo, siis kun tuo kasvatustieteellisesti tosiaan tehnyt tämä mun väitöskirjaa julkisesta taiteesta oppimisympäristöissä, niin olen myös vähän huolestunut, että miksi kouluissa ei ole julkista taidetta enemmän, miksei sitä käytetä opetuksen välineenä ja oppimateriaalina enemmän. Kuvata taideopettajat kylläkin, mutta ei muut opettajat, että Suomessahan on ollut tämmöinen taidetta kouluihin -yhdistys toiminut noin 100 vuotta, mutta sitten lakkasi toimimasta 80-luvulla. Olen itse aloittanut koulunkäynnin, niin tavallaan silloin se on siirtynyt sitten niin kuin valtion taidetoimikuntien ja kuntien niin kuin vastuulle se taiteen tuominen tai taideteosten tuominen kouluihin. Tavallaan se, että myös siellä niin kuin opetuksessa ja kasvatuksessa se taide otetaan niin kuin siihen osaksi sitä oppimista ja oppimisvälineistöä ja muuta, että siihen taiteen arviointiin myös totutaan. Ja se on tavallaan niin kuin luonnollinen osa sitä muuta yhteiskuntaa, niin siinä olisi kyllä paljon tekemistä ja niin kuin siitä voisi keskustella vielä paljon enemmänkin, että voidaan kysyä, että jos taidetta ei huomaa, niin eikö huomaa yhteiskuntaa ympärillä, että ajatellaanko vaan, että se yhteiskunta tuotetaan ulkoa päin, että se yhteiskunta tarjoaa työtä, turvaa ja tukiverkoa, että itsehän me se tuotetaan ja ihmiset itse luovat sen yhteiskunnan. Otetaan vielä yksi kysymys. Muutama minuutti aikaa. Mä olin
mietin nyt taiteen ikää ja muuten, että kun nyt täytyy miettiä, että digitalisaatio kun rynnistää niin kuin joka suunnasta ja kaikin tavoin, että miten se muuttaa sitten taidetta. Ja mä olin helmikuun alussa tuolla Tampereella Suomen sairaalatekniikan päivillä, missä oli tämmöinen Ilkka Halava, tulevaisuuden tutkija, puhumassa. Tämä menee vähän silleen ohi, mutta tämä menee sen digitalisaatioon sillä lailla, että siinä on hyvin mielenkiintoisia aiheita, esimerkiksi tämmöiset sodan runtelemat lapset, niin jos heiltä puuttuu raajoja, niin tulevaisuudessa heille voidaan kehittää tämmöinen robottiraaja, minkä avulla heistä tuleekin tämmöisiä superheroja, eli he pääsevät siitä asemasta, että heillä niin puuttuu jotain ja ovat hyljeksyttyjä ja syrjettyjä, niin he pääseekin tämmöiseen niin kuin asemaan, kun heillä on tämmöinen Disney-elokuvissa esimerkiksi tuttu rakennettu raaja. Ja sitten toinen aihe oli sellainen, että ihminen voi oppia robotilta luontevaa ja kunnioittavaa käytöstä. Ja tämä oli semmoinen asia, mikä mua ravisti niin kuin ihan todella hirveästi. Mutta sitten hän kertoi sitä eteenpäin. Ja jos menette googlaamaan, niin sieltä löytyy tämmöinen robotti, Sophie esimerkiksi maailma. Tämmöinen humanoidi robotti, ihmisrobotti. Ja tämän Halavan kollegat oli ollut jossain konferenssissa. Ja sitten tämä Sophie oli ollut siellä tiskillä vastassa. Ja oli sitten nämä kolme miestä menneet siihen tiskille, ja sitten tämä Sofi oli jo sitten tervehtinyt päivää Kalleville ja Heikki. Ja sitten ne oli niin kuin hämmästyneet, että mitä. No, Sofilla oli kasvojen tunnistusrobotti tässä edessä, millä hän tunnisti, oli tiennyt etukäteen, ketä he ovat. Ja sen jälkeen Sofi oli sanonut, että päivää, että tulitte tapaamaan Williamia, hän tulee minuutti 16 sekunnin päästä tuolta liukuportaita. Ja siinä vaiheessa oli niin kuin taas vähän. Ja seuraavaksi sitten hän oli sanonut, että olette Suomesta, että olette kaikki syntyperäisiä suomalaisia, niin olette kyllä. Ja sitten Sofi oli vielä vastannut, että no, tehän olettekin varsin komeita, niin yksi heistä oli vielä punastunut tässä vaiheessa. Eli mihin maailma meneekään, eli tosiaan ihminen voi oppia kunnioittamaan käytöstä robotilta, koska robotilta puuttuu kaikki mikroilmeet, hän ei pyörittele silmiään, ei ryi eikä suhtaudu mitenkään, vaikka ihminen siinä edessä haisisi tai olisi humalassa tai missä äänkyttäisi, missä kunnossa hyvänsä. Ja vaikka hän ihminen suuttuu sille robotille, että murskaisi sen niin palasiksi, niin lattialla varmaan vielä sanoisi viimeisillä voimilla, että kiitos. Robotilla ei ole neurooseja. Eikö sulla Virpi kysymys? No mitä tästä ajattelette? Tämmöisestä, että digitalisaatio versus taide. No, 3D-tulostaminenhän on tätä digitalisoitumista ja toisaalta myöskin mä itse suhtaudun hyvin epäillen tämmöisten robottisosiaalistoimintojen siirtämistä ihmiselle, koska ja varsinkin niiden romantisoimista siitä, että me voitaisiin niiltä jotain oppia, koska ne on itse asiassa aika pinnallisia noi käytöstavat. Koska tässä on niin paljon muita asioita myös, jotka on jatkuvasti mukana. Niin kuin sä puhuit mikroilmeistä ja ihminen on siis niin moniulotteinen olento. Ja me kaikki tiedetään, miten yksi pieni katse herättää meissä jo valtavat emotionaaliset järjestelmät, koska me kannetaan mukana sitä sosiaalista menneisyyttä. Et tässä mielessä mä todella pelkään, mitä ne robotit tulee tekemään vielä tulevassa julkisen taiteen. Se voi olla ihan hirveitä. Niiltä puuttuu sitten kaikki ne mikroilmeet. No mitä sanot, Oona? No joo, siis kyllähän puhutaan nyt paljon just tästä, että taide digitalisoituu myös ja sitä löytyy tuolta tietoverkoista paljon myös. Ja tavallaan se on tarjonnut mahdollisuuksia taiteilijoille ja pystyy, ja ihan siis tavalliset ihmiset pystyy tutustumaan niin upeisiin teoksiin ympäri maailmaa eri taidegallerioissa tai digitalisaation myötä, että se niin avartaa sitä kuvaa taiteesta ja käsitystä, mitä se taide voi olla, mutta en mä ainakaan henkilökohtaisesti jotenkin ajattele, että se semmoinen niin digitaide tai tämmöiset screenit tai immersiiviset niin taideteokset, semmoiset, jotka on digitaalisesti tuotettuja, niin tuottaisi sitä samaa taidekokemusta tai elämystä kuin sitten semmoiset ihan niin kuin manuaaliset tai ei-digitaaliset.
Voisin tähän lopuksi vielä sanoa se, että Berliinissä on Charité, en osaa ihan sen lausua kuin tällä suomalaisella tyylillä tämän sairaalan nimen, niin siellä on olemassa siis galleria tai museo, joka esittää sekä siis sen lääketieteen historiaa ihan sieltä myöskin niin 1800-luvulta, mutta ihan nämä kaikki natsijutut ja tämän päivän, ja samaan aikaan siellä on aina myöskin nykytaiteilijoita mukana. Ja se on integroitu siihen sairaalaan. Eli siellä on semmoinen lääketieteen historiaa käsittelevä näyttely, joka vaihtuu aika usein erilaisen teemojen mukaan, ja aina niihin teemoihin kutsutaan nykytaiteilijoita tuottamaan näyttelyitä tai tekemään niitä näyttelyitä, ja ne saa siitä myöskin korvauksen tehdessään sitä. Ja se on mun mielestä todella mielenkiintoinen. Saatko tätä hetkin jatkaa? No, 3 minuuttia. Musta tämä riitän, tämä hyvä maku, niin se oli niinku erittäin keskeinen kysymys, mutta se tulikin esille. Ja se koskee varmaan aika paljon esimerkiksi sellaisia kilpailuja, jossa sitten on pari kuvanveistäjää ja sitten on esimerkiksi vaikka museon järjestämä kilpailu. Ja itsekin olen ollut siellä joissakin mukana, niin siellä olen ollut huomaaminen niin sen ongelman juuri, että kuvaveistajat väittää sen usein niin aika laaja-alaisesti, ymmärtää, arvostaa laaja-alaisesti tekemistä, vaikka itse edustavat tiettyä näkemystä. Ja sitten vielä jossain vaiheessa siihen kilpailuun, niin sanotaan palkittujen joukkoon, tulee sitten niin monialainen näkemys, kun jyry on monialainen, mutta sitten kun se tilaaja, eli se museo sitten valitsee sen hyvän maun mukaisesti, niin sitten sieltä tippuu niin ikään kuin ne ristiriitaisemmat teokset pois, ja sitten ne, jotka toteutetaan, niin ne onkin sitten niin kuin sen hyvän maun mukaista. No se on semmoinen prosessi, se menee sitten monesti näin. Mutta sitten taas kun on joku semmoinen, vaikka tämmöinen sairaalaprosessi, niin siellä taas sitten, mä en halua leimata nyt insinöörejä niin kuin mitenkään semmoisena, mutta kun sä puhut tästä insinöörin näkökulmasta, se on ihan totta, siis siihen, ja insinöörejä monenlaisia, mutta että meillä on tämmöinen insinööri valta tietyllä tavalla tässä rakentamisessa tai semmoisen, sä sanoit sen äsken Oona hyvin sen sanan, mutta joka tapauksessa. Eli siellä arkkitehtien valta on koko ajan, jotka on saanut kuitenkin visuaalisen koulutuksen, niiden valta on koko ajan vähentynyt mun mielestä, ja sitten on tullut niin kuin, rakennuttajapuolella on paljon sitä insinöörivaltaa, ja siellä sitten tämä turvallisuus on tullut sellaiseksi, niin kuin, että se hyvä maku on oikeastaan siellä puolella musta niin kuin monesti niin kuin pois, tai se niin kuin ei ole pois, koska siellä on niitä taideasiantuntijoita, jotka voi edustaa myös sitä, mutta siellä on se turvallisuus on se juttu, ja sillä turvallisuudella karsitaan ja jopa sensuroidaan niin kuin pois asioita. Ja sitten kun heillä on se, niin kuin se ikään kuin se asiantuntemus siitä, kun se on niin kuin sanoit, niin se rakentaminen on niin säänneltyä, ja vakuutusyhtiö ja kaikki on siellä mukana, niin se turvallisuus ikään kuin tulee sellaiseksi hyväksi mauksi. Ja se sitten taas latistaa asioita. Että tähän on myöskin mun mielestä niin itse törmännyt vaikka sairaala-hankkeessa. Sitten siitä tulee sellainen niin kuin, tämmöinen hyvän maan kaltainen tai samankaltainen sensurointisysteemi, ja sekin on niin kuin, ikään kuin tämmöinen samalla lailla hyvin näkyvä niin kuin se hyvä maa. Tässä on ainakin niin kuin hyvä perustella. Niin, se on aina hyvä niin perustella. Niin. Ja sillä voidaan perustella mitä tahansa. Melkein mitä tahansa, ja sitten jos esimerkiksi itse on, sitten kun meillä on tosiaan kapea tämä, tai heikko voi sanoa tänä päivänä, jos et minkä peruskoulussa ja muualla ihmiset niin kuin saa, ja sitten kun ne on käynyt lukio ja sieltä menee suoraan sitten, tai menevät tietenkin opiskelemaan sitten vaikkapa sitten insinööriksi ja sieltä sitten rakennusalalla, jos heillä ei ole mitään niin kuin siis muuta kuin minkä peruskoulusta kotoa ei tule mitään visuaalista kasvatusta, niin se on hyvin ohut, ja sitten se saattaa se taidettaisi herättää heissä sitten ihan luonnollisesti emootioita. Ja sitten kun se herättää emootioita, niin sitten se herättää sen, että hei, tämä on turvaton, tätä ei voi tänne laittaa. Että se perustellaan jollain se perustellaan sillä turvallisuudella. Ja tässä on ja se on myös semmoinen näkymätön pointti samalla lailla kuin tämä. Se on vaan toisessa prosessissa. Ja tuossa olisi hyvä paikka ikään kuin tuoda insinöörien koulutukseen visuaalista sivistystä. No aivan ehdottomasti pitäisi, koska siis tässähän tullaan just siihen kysymykseen, että esimerkiksi vaikka meidän niin kuin meluaidat, miten valtavia hankkeita ne on, ja sitten siellä nehän on aivan järkyttävän näköisiä visuaalisesti usein. Ja ne on valtavan isoja niin kuin tämmöisiä visuaalisia elementtejä, joissa me niin kuin kuljetaan ja ajetaan esimerkkinä. Ja siellä harvemmin on yksikään niin kuin visuaalisen koulutuksen saanut ihminen tekemässä niitä. Et ne on aika paljon niin kuin insinöörien tekemiä.
Ja mä toivoisin, että insinöörikoulutukseen tulisi tulevaisuudessa siis... Tai ne ottaisi kuvataiteilijoita ja veistäjiä mukaan. Tai ottaisi sitten mukaan, niin, mutta joka tapauksessa sitä osaamista pitäisi tulla kyllä sille puolelle. Niin, miksei insinööritkin voisi erikoistua julkiseen taiteeseen? No sitä mä pelkään, että ne erikoistuu, koska niin, mutta siihen koulutukseen pitäisi saada sitä visuaalista. Niin, tarkoitan myös sisällöllisessä mielessä. Mä pelkään sitä, että insinöörit jo käytännössä tekee, nehän tekee meille isoimmat hankkeet, miettikään se visuaalista hankkeet, jotka me luodaan. Yksi kysymys. Joo, mä oon Ulla Heinonen Naivisti Tiittalassa säätiöstä ja me toteutettiin naivistinen asema Iittalaan ja tästä samasta asiasta, niin ensin se piti olla jotain ihan muuta, mutta sitten kun sinne tuli niin kuin liikennevirasto, niin siellä oli niin, kuin niin hirveä määrä niitä reunaehtoja ja turvallisuuteen liittyviä asioita, että ne vaan piti selättää, mutta meillä oli onneksi Pia Niemikotka, joka jaksoi 2 vuotta tehdä tätä työtä linnan kehityksestä, ja sitten me saatiin sinne 5 naivistista teosta, mutta ne ei ole siellä asema-alueella, koska siellä pitää ottaa säädökset 1, 2, 3 ja kaikki huoltoasiat ja muut mukaan. Niin, eli nämä on niin kuin tosi taistelua tämä niin kuin julkisen, mutta me tehtiin, siellä on 5 naivistista teosta. Ja sitten toinen on tämä niin kuin kouluttava juttu tästä, että täällä ehkä puhutaan niin kuin tietyn tyyppisestä taiteesta tänään, mutta sitten tämä naivistinen taide niin, ja siitä, että julkinen taide, niin meillä on siellä hyvinvointikeskuksen seinässä muraali ja sitten me tehtiin naivistiselle asemalle VR:n kanssa, liikenneviraston kanssa yhteistyöstä 5 teosta ja projektit jatkuu. Ja tämän naivistisen taiteen hyvä puoli tietysti oli se, että se tuottaa niin kuin iloa ja hyvää mieltä. Ja ne ihmiset, jotka tulee sinne näyttelyyn, 21 000 ihmistä kesällä, niin haluaa tulla hakemaan sitä. Ja se on sitten tuonut siihen niin kuin Iittalaan ja siihen yhteisöön niin kuin semmoisen niin kuin ylpeyden aiheen, että he haluavat niin kuin tällaista taidetta. Ja, me nyt, niin kuin, ja meillä käy asiakkaita, joille se on niin kuin ensimmäinen askel siihen taiteeseen, se meidän näyttely. Ja me toki toivotaan, että he niin kuin menee seuraavan askeleen myös eteenpäin. Mutta tämä, että ajatuksena, että voiko olla myös semmoista, mikä on niin kuin mukavaa, helppoa, helposti lähestyttävää taidetta, ja voisiko se ehkä myös lisätä sitä, että ihmiset haluaa lisää sitä taidetta, ja silloin he haluaa ehkä niin kuin toisenlaista sisältöäkin siihen taiteeseen. Jos teatterissa haluat mennä katsomaan musikaalia, ihan ok, mutta sitten sellainen kunnon draama voisi olla niin kuin jo vähän toinen juttu. Niin voidaanko niin kuin tehdä tätä taidekasvatusta myös niin kuin silleen, että ihmiset haluaa niin kuin luontaisesti jo semmo lisää. No mä en itse käyttää sellaisia käsitteitä kuin helposti lähestyttävää tai muuta. Ne antaa ikään kuin sen kuvan, että tämä on ikään kuin semmoinen portaikko ja se sisältää siellä taiteen hierarkiassa itsessään sisällä, vaan se mun mielestä kuuluu enemmänkin tähän meidän sivistymisprosessiin, joka pitäisi aloittaa jo kouluissa. Luontevasti lapsille alkaa kertomaan siinä taidekasvatuksessa ja kaikessa historiallisessa kasvatuksessa siitä, että miten nämä asiat liittyy toisiinsa, että siitä tulee luonteva tapa ajatella. Eli mä näen sen niin kuin tällaisena enemmänkin kasvatuksellisena asiana. Mutta me aletaan nyt pistämään tätä ensimmäistä kertaa puikkoihin ja oli hauska nähdä, että teitä on näinkin paljon täällä. Ja tästä tulee sitten jatkoa. Ei vielä ihan tiedetä milloin, mutta ainakin se luvataan, ettei perjantai parlamentin kanssa yhtä aikaa. Kiitos. Kiitos.